Mä sillä. Ampukaa apina. Apina lovi. Se yks vasen, se yks vasen, se yks vasen. Rekali vasen. Apina hans. Tei se rekali. Voi voi voi. Piri on vasen. Piri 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 piri. Yes! Tei se rekali, tei se rekali. Takana. Fade away dragon. Apina nukkuu. Tei se kiri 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 kiri. Rekalli. Yeah, no heals, no heals. Tee se rekalli, tee se rekalli, yks. Okei, trace, trace, trace. En mä näe sitä. Vase, tuu, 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 vase, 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 tuu, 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 tuu. Asse hoge, asse hoge, asse hoge. Yes! Saat back game, pikka. Yes, apina yks. Holy fuck! Sä katkaa johonkin. Nice, vittu. Vittu, mä oon panikoida sitä kalvaa. Oho, vittu, mä oon huono. Oi, saatanan, saatanan. En mä tiedä, meillä on hyvä plani, mut sit. Voi vittu. Mä en oo sanonut yhtään luota ekalla, enkä kolmannella. Ei se mitään.